Lapsuuden kotini oli Nivalassa Erkkisjärven rannalla. Tuo pieni kylä ihmisineen ja luontoineen on kaivannut syvän kuopan sydämeeni. Sinne sukellan usein. Se on lämmin, uskollinen ystävä. Siellä elää tarinoita ja elämässä kannattelevia kokemuksia runsaasti. Kylässä oli hyvä elää, mutta muutos oli tulossa. Idästä tulleet vihamieliset ihmiset muuttivat kaiken. Kuuhunhuuteja rakentaa majan kuivalle paikalle, lähelle järven rantaa. Näin tuolla mäen takana outoa kieltä puhuvia ihmisiä tulevat tähän suuntaan. Olisiko meidän parempi lähteä? Asutko sinä yksin täällä? Muutama kuun kierto sitten isä lähti metsälle ja ei ole palannut. Äidin kanssa odotimme muutaman auringon ajan ja sitten äiti lähti perään. Eikä hänkään palaa. Tämä on Isonveen vedestä kuivatettua jauhoa. On hyvää lihan ja kalan säilytykseen. Saat tämän vastineeksi astioista. Ajattelimme asettua tänne mäelle. Tää on hyvä. Kyllähän tänne mahtuu. Kukurteja ja kokko ovat jälleen järven ainoat asukkaat. Kuun kierrot kuluvat, vuoden kierrot kuluvat, ja heidän elämänsä jatkuu jokapäiväisissä toimissa. Hyvästi.